moi! Minä olen Lorulotta ja se on muuten ihan totta. Useimmat tykkään Loruilla, mutta tänään taas satu hetkessä satuillaan. Tänään meillä onkin tarina nimetön hiiri. Ootko valmiina? No niin, alkaa. Olipa kerran pienen pieni hiiri, joka asui sirkustelttojen takana. Miten se sinne oli päätynyt, sitä hän ei itsekään muistanut, sillä hän oli kovin nuori eikä hänellä ollut edes nimeä. Tai ehkä hän oli unohtanut sen. Hän ei itsekään oikein tiennyt. Mutta sirkustelttojen takana tämä hiiri asui. Ja siellä se mennä vilisteli pitkin poikin eläinten seassa. Sattuipa kerran sellainen juttu, että pikkuinen hiiri näki yhtäkkiä taivaalla sateenkaaren. Hiiri mennä kipitteli Pienen pienellä jaloillaan kohti sateenkaarta ja meni kysymään siltä sateenkaarelta, että miksi sinulla on suunoin nurinkurin? Sateenkaari vastasi. Voi voi. Minulta aina aaretta kysellään, mutta kukaan ei ole aikaisemmin kysynyt minulta, miksi minä olen nurinkurin suinen? Tuo onkin hyvä kysymys. Mikä sinun nimesi on hiirulainen? Voi, en minä tiedä, vastasi pikku hiirulainen. Mitä ihmettä? Oletko sinä nimetön hiiri, kysyi sateenkaari hiireltä. Niin, kyllä minä taidan olla, tai en minä varmaksi tiedä, saattaa olla, että olenkin vain unohtanut nimeni, vastasi hiirulainen. No mutta tämä täytyy selvittää. Minä autan sinua. Minä tiedän erään leijonan, joka saattaisi osata auttaa sinua. Hän on hyvin viisas ja elää tuolla sirkuksessa, Ai sirkuksessa vai? No minä asun aivan siellä telttojen takana, vastasi hiirulainen. No kuule, menepä sinne ja kysypä siltä leijonalta, että tietääkö hän sinun tarinasi, jos et kerta itse muista. Voi kiitos, vastasi hiirulainen. Minä menen ja kysäisen. Ja niin pikkuhiiri kipitti takaisin sinne sirkusteltojen taakse ja löysi kuin löysikin leijonan häkin. Leijona oli valtavan suuri, ja ehkä hieman häijyn näköinen. Mutta kun hiirulainen pidempään tutkiskeli ja katseli kauempaa, hän huomasi, että leijona oli vain vanha ja väsynyt. Hei, hei, hiirulainen huuteli sille leijonalle. Hei, kuuletko sinä minua? Kuka siellä nyt mahtaa oikein olla ja häiritä minun päivänokosiani, vastasi leijona. Minä vain, pikku hiirulainen. Ai, Hiiri, hyvänen aika. Joskus nuorempana minä pelkäsin hiiriä, mutta et sinä näytä niin kovin pelottavalta, vastasi leijona. En minä ole yhtään pelottava, vastasi hiirulainen, mutta sateenkaari ohjasi minut sinun luoksesi. Ai niinkö, vastasi leijona ihmetellen. No minkähän ihmeen takia? No kun minulla ei ole ollenkaan nimeä, enkä minä oikein tiedä minun tarinaani, minä vain asun täällä sirkusteltojen takana, mutta en tiedä yhtään, että kuka minä oikeasti olen. Leijona ihmetteli hetken aikaa, kunnes sai älyn väläyksen. Kuule, minulla alkaa vähän dementtia jo vaivaamaan, kun minä olen sen verran vanha leijona, mutta kuule, odotappa sinä tässä vähän aikaa, kun minua tullaan juuri kohta ruokkimaan. Sellainen Sanna-tyttönen tulee minua ruokkimaan ja hän on hyvin viisas, voisimme kysyä häneltä. No eipä aikaakaan kulunut, kun Sanna Tyttönen tuli ruokkimaan Emmi Leijonaa. Emmi, Emmi, nyt on ruoka-aika, tyttö huuteli tullessaan. Mau, räyhäsi Leijona. Minulla olikin jo kova nälkä, se sanoi. Sanna heitti Leijonan häkkiin ruokaa ja oli juuri lähdössä pois, kun leijona avasi kitansa ja kysyi Sannalta, että tiesikö se, mikä hiiren tarina oikein oli. Mutta Sanna ei ymmärtänyt eläimien kieltä. Niinpä hän vaan ajatteli, että leijona oli kiitollinen ja kiitteli kovasti ruuastaan. Eipä kestä, Emmi, nähdään jälleen illalla, se hihkaisi leijonalle ja poistui pois. Ah, voi voi no eipä siitä nyt apua sitten ollutkaan, leijona sanoi hiirulaiselle. No eipä tainnut olla, vaan mitä minä nyt oikein keksisin, kysyi hiirulainen. Hei, nyt minä keksin. Mene naapuri häkkiin, siellä on kirahvi. Kirahvi on todella viisas ja se näkee paljon asioita, sillä sillä on niin pitkä kaula, niin se näkee korkealta, vaikka mitä. Ehkä hän on nähnyt sinun tarinasi, vastasi leijona. Voi kiitos, sanoi hiirulainen. Nähdään jälleen, minä tulen moikkaamaan sinua joskus, sanoi hiirulainen ja kipitti seuraavan häkin luokse. Häkin luokse päästyään Hiiri katsoi ja katsoi ympärilleen, mutta ei oikein nähnyt mitään muuta kuin jotain puita ja oksia. Mitä mahtoi olla? Kunnes hän huomasi, että ei ne oletkaan puita eikä oksia, vaan oli valtavan pitkät jalat, jotka tuntuivat ulottuvan taivaaseen asti. Hiirulainen nosti edelleen katsettaan ja katsoi ylöspäin ja ylöspäin, kunnes lopulta näki kirahvin pään. Kirahvi oli valtavan pitkä, niin pitkä, että tuntui, että sen pää olisi ollut aivan pilvissä asti. Kirahvi söi jotain ruohoja pitkällä sinertävällä kielellään. Mussutteli menemään. Hei, hei, huuteli hiirulainen. Kuuletko sinä minua? Mutta ei kirahvi kuullut, sillä sen pää oli niin kaukana hiirulaisesta. Hiirulainen mietti, että miten hän saisi oikein ä, kirahvin huomion. Kunnes hän keksi. Se näki metallisen ämpärin, jossa oli vettä kirahville. Ja niinpä hiirulainen juoksi sen ämpärin luokse ja alkoi kalisuttamaan sitä. Sen sankaa siihen metallisen ämpärin kylkeen. Kirahvi vähän aikaa katseli ympärilleen ja ihmetteli, mistä tuo ääni kuului, kunnes huomasi katsoa alaspäin. Kirahvi kumartui aivan vesiämpärin viereen ja huomasi pienen pienen hiirulaisen. No mutta, kuka se täällä kolisuttaa minun vesiämpäriäni, kysyi kirahvi. Minä vain, pienen pieni hiirulainen, vastasi pienen pieni hiirulainen. Minä tulin kysymään sinulta, että mahtaisitko sinä tietää, kuka minä olen? Minä en tiedä nimeäni, enkä minä tiedä mitään muuta elämästäni, kuin että minä asun tuolla sirkusteltojen takana. Vai sellaista. Hiirulainen, Onpa aikaa, kun olen teikäläisiä nähnyt. Muistaakseni aivan tuolla jokirannassa. Mitä? kysyi hiirulainen. Niin, kyllä, kyllä. Hiirulaisten perhe asuu jokirannassa, vastasi kirahvi. Mitä ihmettä? hiirulainen ihmetteli. Kuka sinä olet? Minun nimeni on Keksi. Minä olenkin rahvi tässä ollut jo varmaan 15 vuotta tässä samassa sirkuksessa. Minä olen erittäin taitava nuorella kävelijä. Oho, nuoralla kävelijä, vastasi hiirulainen. No mutta ei sen nyt väliä. Mutta mitä sinä tiedät hiirulaisten perheestä, se kysyi. No että ne tuolla jokirannassa asuvat. Kipaisepa katsomaan, jos sattuisi olemaan tuttuja. Eipä tarvinnut enempää kehottaa hiirulaista, kun hiirulainen jo mennä vilisti kohti joen rantaa. Hiirulainen kipitti pienen pienelle jaloillaan, juoksenteli ja juoksenteli ja väisteli olien korsia ja hyppäsi yli oksien. Hän katseli ympärilleen, mutta ei nähnyt ketään. Voi voi, ei täällä ketään ole, pikku hiirulainen oli jo aivan menettää toivonsa, kunnes kuuli yhtäkkiä. Jotain pientä sipsutusta ja supsutusta. Hiirulainen meni katsomaan lähemmäs. Ujuttautui sieltä heinikon lävitse aivan jokirantaan asti ja huomasi, että siellä oli paljon samanlaisia tyyppejä kuin hän itse. Hiirulaisia, muitakin hiirulaisia kuin hän itse. Hän ei ollut uskoa silmiään. Moi, huusi pikku hiirulainen. K -k Ketä täällä oikein puhuu, kysyi eräs hiiristä. En minä tiedä, Ää, liekkö vaan tuulen suhinaa, vastasi toinen. No nyt on ruoka-aika, tulkaa syömään, huuteli kolmas. Ja niin, pikku hiirulainen näki, kuinka 13 pientä hiirtä asettui pienen pöydän ääreen, jossa oli kaikilla pienen pienet juuston nökäreet. Yksi paikoista oli kuitenkin tyhjä, mutta siihenkin oli asetettu pienen pieni lautanen ja pienen pieni juustonökäre. Pikku hiirulainen rohkaisi mielensä, kun ajatteli, etteivät varmasti ne kovin pahoja voineet olla, koska olivat aivan samanlaisen näköisiä kuin hän itsekin. Niinpä pikku hiirulainen hiippaili lähemmäs ja lähemmäs pois ruohikon suojasta. Se lähestyi pöytää ja 13 hiirtä. <tuh> Mitä minun silmäni näkevätkään, huusi yksi hiiristä ja pinkaisi ylös. Mitä ihmettä, hiirulainen, oletko se sinä? Mitä? kysyi pikku hiirulainen. Kyllä minä olen minä, mutta mistä sinä tiedät, että minä olen minä? Oi, lapsi parkani, oletko se ihan todella sinä? kysyi eräs hiiristä, se joka oli hu huutanut kaikkia syömäänkin. Mitä? Olenko minä sinun lapsesi? kysyi pikku hiirulainen. Voi kyllä se olet sinä! Ja niin kaikki 13 hiirtä röntäsivät suoraa päätä halailemaan tuota pientä hiirulaista, joka oli koko ikänsä luullut olleensa aivan yksin, joka ei tiennyt edes omaa nimeään. Pikku hiirulainen oli aivan hämmentynyt, kun hän katseli kaikkia, mutta samalla ihana lämpö alkoi nousta hänen sisimpäänsä, kun hän katseli kaikkia halaamaan tulleita hiirulaisia. Hiirulaiset johdattivat pikkuhiirulaisen sinne syömään heidän kanssaan pientä juuston nökärettä. Ja kertoivat samalla, kuinka luulivat jo täysin menettäneensä pikkuhiirulaisen. Selvisi, että pikkuhiirulaisen oikea nimi oli Matti. Matti oli ollut vasta muutaman päivän ikäinen, kun suuri lintu oli tullut ja napannut sen. Mutta ilmeisesti tämä lintu oli vahingossa tipauttanut sen sinne sirkusteltojen taakse, sillä Matti oli kuin olikin selvinnyt koettelumuksistaan hengissä ja oli nyt heidän luonaan. Oi, oi, siitä on aikaa jo ainakin, mitä, ä, 12 viikkoa, sanoi eräs hiiristä. Minä jo aivan luulin, että sinä olet ihan täysin lähtenyt meidän luotamme, mutta hyvä, että olet siinä. Ja niin hiirulainen, kuului olevansa Matti. Hän asui onnellisena perheensä luona ja siellä varmaan edelleenkin syövät ja nakertavat pienen pieniä juustopalojaan. Sempi se. No voi, että onpa hyvä, että Matti löysi kotineiksi niin. Mm. Hei, iso kiitos noista hienoista kuvista, mitä olette meille tänne lähettäneet. Ihan tosi hienoja jokainen. Ja hei taas niitä saa laittaa tämän alla olevan linkin kautta, kun viimeistään keskiviikkona meille laittaa kuvan, niin sit se ehtii siihen meidän lauantain satuun mukaan. Piirrelkää taiteelkaa meille taas kaikenlaisia kuvia. Nähdään ensi viikolla. <coughs> <miettä> Moikka moi!